Start the transmission. Who are you? This is Norkaakästi. Ja tervetuloa Dorkakästin pariin! Tässä ohjelmassa kuulet kolmen dorkan höpöttämässä nostalgisesta tai muuten kiinnostavasta aiheesta, jotka toivottavasti myös kiinnostavat teitä. Ja meillä on täällä tuttuun tapaan kolme dorkaa, Pekka, Joona, hei. Minä Anton, heipä hei! Mitäs pojat? Ei mitään! Ei mitään! Mitäs Anton? Ei tässä mitään, ihan hyvä kuuluu. Meillä olisi tämmönen nyt aika juhlapäivä suorastaan. On! On! On meinaa! Ai, me puhutaan näin täällä. Meillä on uudet haamot täällä, me puhutaan näin vaan koko ajan. Totta kai! Niin! No mullahan oli itse asiassa ehdotuksenakin, että jos meillä olisi, oltaisiin aina hahmoina tässä niin kuin Dorkakästissä tai tälleen, mutta... En mä tiedä. En mä tiedä, mä taisin Pekalle sitä heittää, että olisiko se sitten hauskempaa silleen ja näin, mutta... Niin. Se oli lähinnä semmoinen heitto, mutta... Niin. Mutta joo, tosiaan meillä on nyt vuosipäivä. Vuosi on. Sitten me julkaisimme videon ensimmäisen jakson tätä ohjelmaa Dorkacast. Että tämä on suorastaan... Juhlan paikka. Juhlan paikka. Sopi vasta tälleen pääsiäisenä. Niin on. Jakso oli silloin nimeltään Paluu tulevaisuuteen. Ja puhuttiin Jurassic Park-elokuvasta. No ei, puhuttiin Paluu tulevaisuuteenista. Yritettiin ainakin puhua Paluu tulevaisuuteen ohjelmasta. Näin teimme. Ja näinhän se ensimmäinen jakso alkoi. Dorkacast. Niin, no toi on tuollainen energy-juttu, mutta... Dorkacast. Tervetuloa mukaan ensimmäiseen Dorkacastiin. Eikö tää nyt se? Tää on Dorkacast. Tuku oli paska. Siinä vähän paska klippi, voi perkele. Hieno klippi. Siinä vähän mietittiin, että miten me aloitetaan, koska emme osata aloittaa podcastia, koska emme olla ennen ikinä tehty podcastia. Niin. Sitten me kehitettiin siihen tuommoinen intro. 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 Niin, se ensimmäinen ääni koko Dorkacastissa taisi olla. Niin, joo. Joka Joona teki. Eikö tämmöisiä kaikki kästit ala tälleen, niin sitten täytyy näin. No eikö ne ala tämmöiset jenkkikästit ainakin vähän tolleen? Niin, joku räjähdys siellä kuuluu niin. Tai tälleen, niin kuin joku tai ääntä, efektiä. Niin on. Näin on. Sitten meillä oli semmoinen Dorkacasti. Niin, se oli taas meikäläisen idea, että... Se oli hyvä idea. Se oli hyvä. Miten me ei saatu ikinä menee niin hyvin kuin siinä ekassa jaksossa? Ei siinäkään ole ihan täydellinen, no ei. Mutta se on 9+. Meillä ei ole taimaus ihan niin kuin sama. Se menee vähän silleen Dorkacasti. Jos vielä taimattu on sanottu kaikki samaan aikaan Dorkacasti, niin se olisi ollut ihan perfect. Niin. Onko se muuten se Otto myös sitten tässä meidän nykyisessä introssa? Joo, se on siitä ensimmäistä jaksosta kyllä. Se oli niin täydellinen. Melkein täydellinen. Niin. Dorkacast, melkein täydellinen. En mä tiedä, se sopii oikeastaan, koska se on vähän se, ei ole ihan niin semmoinen, just semmoinen, ihan näysin nappiin silleen, että se sopii aika hyvin tehdä vähän tähän niin kuin meidän mekin, juttuun. Ei olla ihan nappiin. Ei, joo. Dorkacast, sinne päin. Sinne päin. Hyvä. Mut joo, kuha on sinne päin. Meillä oli se taistelujaska. Kyllä. Koska se mulle vaan jotenkin silloin vaan tuli mieleen, että se kuulostaa ihan taistelujaskalta. Ja sitten, no mennäänkö täällä? No mennään silleen. Lähtisikö meillä tästä lonkalta ihan nyt siitä saman? Lähtisikö meillä? Intro. Aina itse lähtee. Dorkacasti! Sitten se on toi on just sillä vähän vaikeaa, kun pitäisi sitten samaan sävelkorkeuteen saada siihen niin lopussa, niin sitten se kuulostaisi hyvältä vielä yhtä aikaa. Vähän stemmoja ja semmoisia. Niin, just se näin. Kuulostaisi hienolta. Mutta sitten se. Joten muutama jakso me jaksettiin ja sitten mä olin, että ei säätän. Niin, sä olit ihan tämmöisen kunnollisen sitten. Niin. Sitten oli vähän joo. Vähän tuolta Fiverrista tilattiin Fiverr, kun se sanotaan oikein, Lontooksi. Se on semmoinen paikka, jos joku ei tiedä, niin sieltä voi tilata vaikka mitä. Ja nimensä mukaisesti ne on yleensä $5, eli $5, Fiverr. Eli kaikkea tuommoista niin kuin vaikka speakkejä tai editointia johonkin videoon ja semmoisia töitä ihmisiltä voi tilata sieltä. Että aivan. Sieltä vähän kokeilin ensimmäistä kertaa tilata jotain ja laitoin sille viestiä, että sanoin, että this is Dorkacast and
put some music. Thank you. Sieltähän tuli ihan hyvä. Joo, eikö siis se on oikein, sopii just hyvin ja on saatu kommenttiakin, että toimii. Hieno intro, joo. Mutta mistä hemmetistä me tämmönen nyt Dorkakästi oikein keksittiin? Mistä tää oikein lähti? Muistuuko mieleen? Niin. Kyllä varmaan palataan sinne meidän bänditreeneihin. Mm. Mahdollisesti, joo. Bänditreenin jälkeen aina höpötimme kaikenlaista shashia. Niin, mitä, joo, niin, no joo. Se oli ihan, kyllä sieltä, sitten kaiken näköistä just siinä keskusteltiin just tämmöisistä, kuinka tuli joskus aikoinaan kaikkea tämmöisiä, niin kuin näitä nyt näistä leffoista, mitä nyt tässä ollaan analysoitu. Mm. Mm. Ja muistakin näistä asioista tämmöisistä sen ajan kulttuurillisista asioista tai leffoista ylipäätänsä, mutta kuitenkin ja sarjoista. Niin, niin tai oikeastaan 90% kummelia ja sitten ehkä niin, joskus no jotain. Joo. No se nyt oli ainakin joo, se kummeli oli aina se meidän vaikka jo tämmöinen, miten se nyt sanoisi, meillä siellä yhdistävä tekijä. Semmoinen yhdistävä tekijä. Että tykättiin kummelista. Niin, aina heiteltiin kummeliläppä ja sitten taas, no niin, jos hoitetaan taas jotain. Niin, no. Sitten aina niiden soittelujen jälkeen niin jäätiin aina höpöttämään. Juu, parikin tuntia joskus. Niin, sitten mietittiin, että mitä jos laitetaan vaikka rekki päälle ja höpötetään nauhalle. Kyllä ja vaan. Kamerat sojottamaan ja mikit sojottamaan ja joku muukin sojottamaan. Ja sitten siitä se vähän niin kuin lähti, että mitä jos podcast. Joo, ja kun tosiaan mä olin jo pitemmän aikaa siinä jo pari vuotta kuunnellut just podcasteja, mä tykkään ihan hirveästi podcastista, se niin kuin se ulosantimuoto, miksi helvetistä se sitä nyt sanoisi, mutta niin kuin se mun mielestä toimii tosi hyvin, koska se on niin hyvä justiinsa tilanteessa, kun sä voisit jotain ohjelmaa niin kuin katsella, mutta sä pitäisi käsillä tehdä jotain tai just sä tekemässä jotain just podcasti, niin sitten sä tarvitsee vaan kuunnella, niin se on ihan loistava sitten just siinä. Kyllä. Just vaikka olisi pitkäkin jakso, niin sitten ei tarvitse olla koko ajan sitä vaihtamassa ja näin, niin ei se haittaa. Ja kun tää on näin tämmöistä, että me vaan puhutaan tässä, niin ei tässä nyt ole hirveästi niin kuin tarvii mitään ihmeellistä, että kuka tahansa voi aloittaa tekemään podcastia, että ihan niin kuin, jos vaan siltä tuntuu, niin antaa mennä niin, ja keksi jonkun aiheen, mistä on kiva jutella ja ihmisten kanssa, joiden kanssa on kiva jutella, sehän siinä on sitten, että tulee semmoista, että on helppo puhua, niin sehän on tärkeää. Kyllä, joo, on podcastia ollut pitkään, mutta mä oon kanssa ehkä kuunnellut just joku pari vuotta. Tai nyt ehkä 3 vuotta jotenkin kuunnellut podcastia. Ja mulla on just ollut se Controlleri-podcasti, mistä mä oon puhunut aikaisemminkin, niin se on ollut semmoinen, mitä on joka jakson kuunnellut ja moneen kertaan jopa. Ja se on ihan mun lemppari. Kyllä, kyllä. Kyllä sekin on vaikuttanut siihen, että on sitten halunnut oikeasti alkaa tekemään itse podcastia. Pekkahan ei ollut kuunnellut oikeastaan ollenkaan mitään niin kuin podcastia. Oliko sulle koko käsite niin kuin aivan tuore? Joo. Että joku niinku tekee tämmöistä niinku tuolla tämmöisiä, miksi on tämmöistä puheenohjelmia internetissä, pistää ulos. Joo. Oliko se ihan mikä podcasti, kun me oltiin, että tulemme tekemään podcastia? Nyt tiedät. No, niin, tiedä. Nyt olet vuoden tehnyt tässä, että miltäs nytten, onko nytten, millainen fiilis on jäänyt niinku tämmöisestä podcastista, että kun se aluksi oli se tunne sulla, että niinku mikä hemmetti tämä on ja näin, niin mitäs nyt sitten, että onko tämä vieläkin silleen, että miksi kukaan tämmöistä tekee vai mitä? No, no joo, no välillä on kyllä semmoinen joo fiilis, että mikä tämän loppujen lopuksi, mikä järki tässä tämmöisessä formaatissa on niin kuin loppupeleissä muuta kuin se, että puhutaan jostain. No se on ihan sama, puhuuko se vaikka ilman tämmöisessä formaatissa. Voihan sitä ihan muutenkin vaan puhua. Että itse olisin kyllä ihan semmoinen, että ei mun välttämättä tarvitse täällä koko maailmalle kaikkia puhua. Eikä välttämättä haluakaan, mutta niin, ei sun tarvikkoa. Niin, että se on.
Mutta eikö se ole aika jännä silleen, että niinku jotkut jaksaa kuitenkin kuunnella meitäkin todennäköisesti? Niin no joo, on... se on kyllä jännä joo, että sitten on kans sitä ihmetellä, että joku oikeasti, esimerkiksi nyt tuolla YouTubessa, kun kirjoittaa, tai jotkut on kirjoittanut kommentteja, että on ollut oikein, tai jotkut kästit on ollut ihan hyviä, niin kuin siis yleisen mielestä, että ja näin, että se on jännä sillai tässä lukee ja katsoo ja näin, että niin. Joku siellä oikeasti kuuntelee ihan, kyllä. Niin kuin, tai kattelee YouTubestakin. Tämä on aika, tämä on aika semmoinen aito formaatti, että tässä me ollaan aika omillamme. Tai, alasti. Niin, miten se sanotaan? Älästi, niin. Ollaan omia itsejämme. Täysin. Ja silleen, että kun näitä on kuunnellut jälkeenpäin, niin on ollut vähän silleen, että toltako mä nyt kuulostan. Ja niin, no se ei ole. Sitähän on aina tykännyt äänittää itseänsä. Mutta siis, siis jotenkin tässä niin. Niin vielä enemmän silleen, kun jossain tehdään vaikka jotain sketsiä tai jotain, niin. Ei mulla tule sitä enää, että tultako mä kuulostan, niin kuin oikeasti tultako mä kuulostan, vaan että sama. Tässä tulee niin kuin semmoinen, että mitä mä nyt oikein höpötän siellä ja niin on. Mitähän noin nyt ajattelee, kun mä noinkin sanoin tuossa noin ja jotenkin semmoinen voi korostuu tässä. Vähän sama fiilis. Niin. Josta on niin, me ollaan niin itsekriittisiä silleen, itseämme kohtaan silleen, että totta kai meidän on helppo niinku kehua toisiamme tässä ja tälleen, että meni tosi hyvin ja tälleen, mutta sitten itse niinku huomaa kaikki pienimmät jutut, mitä oikeasti kukaan ei ehkä huomaa niinku ikinä tai näin. Että niin se on semmoista, että se on sama juttu nyt vaikka tuommoisessa noissa niinku biisejä on tehty ja äänitetty, niin sitten siellä niinku, toi juttu oli tuossa tollaan ja näin, niin, tai kun keikalla ehkä nyt eniten, niin siellä niinku huomaa, kun soittamassa ja näin, niin oltiin, että jossain biisissä joku kohta meni niinku huonosti tai silleen niinku ei mennyt, mitenkään ajatteli sen soittaa, niin eihän sitä yleisö huomaa välttämättä niin. Ollenkaan, että se on, teillä meni helvetin hyvin siellä ja näin, että se on niin sitten, miten sen esittää sitten, että jos me varmasti niin kuin ekoissa jaksossa, meillä oli varsin ekassa jaksossa oli sitten semmoista vähän, että niin kuin öötä ja tälleen, että pitää vaan niin kuin nyt puhutaan ja näin, että pitää olla niin kuin silleen rohkeana ja tälleen, että onhan toi silleen hurjaa sitten, että tosiaan kun meillä nyt sillä, nyt esimerkiksi ne Tuntematon sotilas jaksolla, niin siinähän on päälle 1000 paljonkin niin kuin katselukertoja, niin onhan se, että sitten, että ei hitsi tätä oikeasti joku tosiaan katsoa, mutta se on oikeastaan mahtavaa, että jos täällä oikeasti olisi niin kuin alle 100 katselua jokaisella jaksolla, niin eihän sitten tässä olisi mitään järkeä loppujen lopuksi. Niin, taitaa olla yli 10 000kin sillä Tuntemattomalla. No niin. Totta kai, kun se oli niin ajankohtainen aihe ja silleen, niin sitten... Mutta toivottavasti jotkut on löytänyt meidän podcastin senkin takia, että just toi Jari Sarasvuohan, sillä hän on podcasti kanssa. Sekin on aika jännä, että se on siis semmoinen podcasti, kun se menee aamulenkille. Niin. Niistäkin kuuntelee niin kuin 14 000 suomalaista. Sekin on aika jännä. En ole itse asiassa kuunnellut kertaakaan, mutta luin siitä tänään. Okei. Okay. Semmoinen. Se lähtee aamulenkille ja sitten siinä kertoo, että joo, nyt tuolta joku tulee vastaan. Joo, morjesta. Ja sitten, no niin, olipas ihana ihminen siinä. Tuli vastaan ja työkaveri on kuunnellut tätä Sarasvuohan podcastia. Niin se kertoo, että se on ihan tämmöinen, että se aamulenkillä tekee podcastin. Niin. Jakso. Höpöttää vaan jostain, mitä tulee mieleen ja niin. Sitten tämmöistä ja kommentoi. Se on tosi sanavalmis tyyppi ja aika niin kuin lennokasta settiä ollut. Mitä mä joskus Yle Puheella kuunnellut sen jotakin ohjelmaa, että juu. Sieltä tulee... Semmoinen visionääri mies. Joo. Podcast. Ei. Podcast. Ja sitten meillä toisena jaksona sitten tuli, kun tosiaan oli tässä puhetta, kun oli meillä niin isona yhteisenä tekijänä oli tämä kummeli, niin sitten tuli kummelijakso, niin oliko sitten sitä jo niin kuin tavallaan teidän mielestä mukavampi tehdä ehkä jo sitten, että oliko siinä vaiheessa jo sitten se semmoinen alkujännitys ehkä poissa sitten tästä kaikesta podcastin tekemisestä? No ei mua siis sinänsä jännittänyt se ensimmäisessäkään, että
kyllähän siis mikin edessä ja ääressä ja kameran edessä on tottunut olemaan, kun sketsejä tuli tehtyä ja tämmöistä näin musavideoita, että ei mua nyt sillä lailla jännittänyt sitä vaan, että mitä nyt tästäkin sanoisi. Niin. Niin. Niin, se on sitä. Se on sitä, että mitä hän nyt tästäkin nyt sanoisi. Mm. Joo. Sillä lailla, että se kuulosti, olisi niin kuin miellyttävää itselle kuulla ja sinne ja näin. Joo. Mm. Niin. Ja oli siinä aika paljon just siinä ekassa jaksossa, että me oltiin silleen ja sitten mä vähän leikkelin sieltä niitä pois ja... Mm. Ja aika paljonkin oli editoitu niitä, niin. Että nyt on vähän vähemmän tarvinnut editoida sitten näitä viimeisimpiä jaksoja. Että no se kertoo jo paljon. Mm, se kertoo paljon, että ollaan kehitetty siinä. Ja voitaisiin me nyt ihan niin kuin olla silleen unedited raw. Raw. Mutta tota, en mä tiedä. Mä oon halunnut, että ne on vähän edes editoitu. Että vähän on semmoisia hiljaisia kohtia pois sieltä ja... Eikö totta kai siis, jos tulee jollain joku uiskakohtaus tai sitten niin, jotain muuta tämmöistä, niin... Ja paussi editille. Ja kakko editille. Että jos siellä tulee tosiaan jollekin jotain uiskakohtausta tai tälleen, niin sitten saa ne editoitua sitten pois. Just näin. Ja joskus on otettu vähän vessataukoa tai jotain, niin on voitu pätkästä siitä sitten. Kyllä, kyllä. Tai kamera tippuu tai tämmöistä. Niin, jotain pientä. Niin on. Pientä. Mitähän siinä oli muuta, mietin siinä ekassa jaksossa. Niin, ei siinä mitään. Niin, no siis se nyt oli vähän semmoinen eka jakso. Niin. Ja toisaalta mua vähän harmittaakin, koska se meni siihen ekaan jaksoon, koska... Mikä? Sitten harmittaa se, että siinä ekassa jaksossa, kun se otettiin se paluutulevaisuuteen siinä aiheeksi, koska se on meille niin, kaikille meille kolmelle niin iso ja rakas leffa, niin sitten olisi ollut kiva sitten saada puhua siitä sitten silleen, niin kuin, tuossa saatetaan ehkä tehdä sitten joku semmoinen uudelleen vierailu sitten siihen paluutulevaisuuteen. Hän ei saanut arvoisensa kohtelua ehkä siinä, kun me oltiin vähän niin jännityksissä ja silleen, että tehdään tuossa jotain. Niin, että ei kukaan, okay, Pekka oli ihan lungisti täällä silleen, että paskaa tämmöistä. Pekka on aina. Niin, Pekka on niin lungin jätkä, että, mutta tosiaan me oltiin ihan jumissa ja sitten änkytettiin jotain Joonan kanssa, niin tota. Mutta ehkä sitä vielä myöhemmin puhutaan myös paluutulevaisuuteen leffasta. Joo, tehdään. Kai se oli, kun ei meillä muuta oikein ollut sillä nyt heti siinä niin kuin niin oli. Mielessä, tai sillä ei ollut pistetty mitään ylös, että tästä nyt voisi ehkä puhua tai tosta ja siitä niin. Ja näin. Mutta oli se paluutulevaisuuteen, niin. Kun me oltiin muutenkin aina siitä puhuttiin jotain. Niin, tehdään siitä. Niin siitä nyt sitten, että saadaan se pois. Se on helposti tehtyä siitä. Niin. Kyllä. Sitten mä muistan, että mä editoin sitä, mähän lähdin johonkin Detroittiin silloin työkeikalle, niin mä muistan, mä menin lentokentälle yöksi hotelliin, lentokenttähotelliin, koska oli aamulla niin aikaisin lähtö, että piti herätä joskus tyyliin 4 tai jotain, niin vielä illalla sitten siinä sängyssä editoin meidän podcastia ja exportoin ja taisin siirtää YouTubeen ja varmaan taisin siirtää se YouTubeen sitten kaiketiin. Ja se tuli sitten silloin ensimmäinen päivä. Se tuli ensimmäinen päivä ulos. En muista, koska me sitten niin kuin paria päivää aikaisemmin se nauhoitettiin varmaan. Mikä se eka, no sunnuntai se on silloin, eikö niin, vai kun maanantai? Mikä on eka päivä? Siis eka nyt. Päivä on nyt, tänäänhän on sunnuntai. Mutta mutta eli se on sunnuntai. Sunnuntai, joo. Joo, sunnuntai. No siis sillä viikolla sitten se oli tehty. Joo. Sitten siinä meni joku 2 viikkoa ainakin, koska mä olin siellä reissussakin, tehtiin se kummelijakso sitten. Sen jälkeen. Niin. Ja silleen se sitten meni. Mun mielestä, ja sitten taas mun mielestä nyt just se, kun se siirrytään kummelijaksoon, meidän toiseen jaksoon, niin siinä on sitten taas vähän toisinpäin sitten se ongelma, että siinä me vähän liikaa sitten jo, me oli kaikkea sitten siihen. Me otettiin niin kuin kaikki kummeli silleen, elokuvat, sarja ja kaikki tämmöiset, niin että siinä oli vähän turhankin paljon, että siitä tulikin sitten pitkä jakso. Niin, ja se hyppäys oli just siitä, että ensimmäinen jakso oli vähän alta tunnin, niin sitten toi olikin tunti 41 minuuttia. Toi kummelijakso, että siinä olikin sitten jo hommaa. Mutta se oli jotenkin semmoinen, että ehkä me oltiin vähän vapauduttu siitä, että no niin, podcasti kyllä tästä tulee hyvä. Ja nyt vedetään vaan niitä kummeliläppiä sitten reilu 1,5 tuntia. Ja sitten siinä oli se, mitä 1,5 tuntia kummeliläppää vaan ittenä meistä ja sitten 10 minuuttia asiaa. Niin, joo, just niin. Joo, Wikipedia lukemista 10 minuuttia. Kyllä. Ja just se, että se eka jakso, niin
Se on vähän harmi, että se on tähän silleen huono, silleen, että me ollaan vähän siinä silleen, oh, moi, me tässä on vähän podcastia tehdään, jotain koitetaan puhua siellä. Ja toisaalta sitten, kun se oli ensimmäinen jakso, niin se on aika hyvin katsottu ja kuunneltu kuitenkin silleen, ei se nyt mikään tuntemattoman lukemiin ole päässyt, mutta... Kyllä sitä on katsottu silti. On sitä katsottu ja silleen, niin kuin olisi ollut hauskaa, että se olisi ollut hyvä, mutta se oli meidän näköinen ja se tuntui hyvältä silloin, ja koska me ei tehdä tätä mistään rahasta, vaan me tehdään tätä ihan omasta ilosta, niin nämä on semmoisia kuin me halutaan. Ei kun nimenomaan, että ei nämä tästä niin kuin siis... Koko ajan paranee toivottavasti ainakin tässä, että me yritetään ainakin kehittyä, mutta sittenkin voidaan keskustella. Mutta, niin. Joo. No koetteko te, että te olette kehittynyt puhujina? Kato, nyt mäkään osaa puhua. No ehkä vähäsen. Vähäsen. No ei, se on aina hyvä, kun koko ajan Venäjä niin kuin, kehittyy, niin kehitys kehittyy. Kehitys kehittyy, näin. Mäkin sanoisin, että ehkä vähäsen, kun on kuunnellut näitä viimeisimpiä jaksoja, niin... Eikä ihan ei jänkytä niin paljon. On ihan todellakin tullut sulle semmoista varmuutta silleen sitten, että vähän niin kuin, niin. Että ei tarvii niin, kun sä puhuit just sitä, että sä niin kriittisesti katsot itseäsi ja näin, niin sitten Sammo. Niin, että sä enää niin paljon mieti niitä, että sä niin kuin sitten sanot sen sun juttu sitten, että ei sitten, että tarvii niin paljon miettiä itseksensä sitä sitten siinä, no niin, voinko tuon sanoa ja näin. Sä oot kans kehittynyt. No, kiitos. Niin ollaan me hyviä. Mut mikäs meillä sitten se, oliko teillä kummelijaksosta nyt jotain muistoja, tai sille oliko teillä siinä jotain semmoista? Ainoastaan se oli vissiin ainut, missä oli niinku oikeasti meillä semmoista, jos nyt otetaan näitä elokuvia mukaan lukuihin, niin siinä niinku, kun mulla oli se kummelikirja, mistä mä sitten sanoin tietoja ja tämmöistä, niin kuin oli jotain semmoista lähdeaineistoa. Joo. Ja niin sitten. Mä katson täältä justiin, avasin tämän meidän YouTubesta tämän meidän kummelijakson. Mä katson täältä vähän, että täällä oli kommenttejakin muutama. Muun muassa ystävämme Ping Pong, laittoi täällä, että oli kyllä vähän liian pitkä jakso tällä kertaa. No, kiitos. Siis, niin kuin tästä me puhuttiin äsken, tästä että se meni vähän pitkäksi tosiaan. Se meni vähän pitkäksi. Että se olisi ihan hyvin voinut puhunut vaikka pelkästään niistä kummelisarjasta tai mitenkä vaan, että siitäkin olisi tullut jo tunnin jakso päällekin varmasti. Mutta me just puhuttiin ne vanhoja trilogiat ja elokuvat ja näin, niin heinähattumäet. Joo, siis tosiaan ne oli kolme ensimmäistä, niin siis tämä Jaakko Parantaisketsit esimerkiksi, ne oli tosi pitkiä ja hitaita. Kun nehän muuttui tosi paljon, sitten siinä niin tuli se eka kausi, niin sehän, se alkaa puhua paljon nopeammin Jaakko Parantainen, ja se on paljon niin kuin semmoinen hassumpi silleen, että silleen se rupeaa puhumaan tälleen. Ja niin edespäin pois. Niin, kun se puhuu siellä, että tämä ei ole... veden puhdistoa, vaan tämä on järvien tyhjentämä. Ja tämmöisiä juttuja. Oliko Mauno Ahonen niissä kolmessa ekassa ollenkaan? Ei ollut. No, mutta sitten kun se tuli sitten ensimmäisessä kaudessa, niin sekin oli ihan erilainen. Oli. Se oli aluksi tosi semmoinen hidas. Se, niinku, se mun käsittääkseni haettiin just silleen niinku, vähän hidastamaan sitä tempoa, että nyt, mutta sitten se pisti sen valiksi just toisinpäin, että yritettiin niinku, taas saada yksi sellainen nopea sketsi siihen, mutta sitten se hidasti. Mutta se kyllä, niin se puhui niin hitaasti alussa. Kyllä. Mutta sitten se meni niin kuin siihen, että just. Kolmantena täällä on Me Oltiin Bändi. Yksi katsotuimpia jälleen niin kuin YouTuben puolella. Silloin oli reilusti yli 1000 näyttökertaa. Ja laitoin valoa jopa päälle tuota videokuvausta varten ensimmäistä kertaa. Joo, että vähän nousee toi tuotantoarvo. Joo, kyllä. Ihan mieletön production value oli nyt. On. Vähän on kamera niin kuin... asemoitukin paremmin silleen, että pikkasen niin kuin parempi kuva, kulma joo. Sillä lailla, mutta joo, nyt puhuimme asiasta, mikä on meille hyvin tärkeää, nimittäin me itse. Niin, no siis musiikista ja niin kuin tosta, kun nyt ollaan soiteltu ja bändikokemuksia. Niin. Mikä sitten on hauska, kun sitten tämän vuoden aikana meillä tuli sitten siinäkin keikka sitten siinä välissä. Käytiin niin, vähän räpäyttämässä. Joo. Räpäyttämässä. Kyllä, näin tehtiin.
Miltä Tekasta tuntui sitten se, kun puhuttiin, kun nyt parissa ekassa jaksossa puhuttiin niin just tuommoisesta jotain niin kuin elokuvasta ja sitten kummeleista, niin sitten me niin puhuttiin itsestämme justiinsa, että just tämmöisistä niin kuin bändikokemuksista ja näin. Mites? No kyllä se, siitä oli ihan kiva puhua. Joo. Kun ei niistä hirveästi nyt kuitenkaan ole silleen, niin kuin, ei se... Me ei niin kuin aina vaan, että muistatteko sen ja jutuja silleen niin kuin noista, niin kuin, paitsi nyt ehkä jotain läppiä sieltä, niin mitä on tullut keikoilta sitten meidän jokapäiväiseen elämään, mutta ei mennä sinistä hirveästi puhuta sitten ja näin. Niin ei, se oli kyllähän kiva päästä vähän sitten porukalla niin muistelemaan ja juttelemaan justiinsa näistä kolmaspyöräjutuista. Ehkä jotkut meidän seuraajat, joita on ehkä toivottavasti olemassa muitakin kuin Ping Pong, niin ehkä ei ne tiedä edes meidän bändi-touhuista, että meillä on ollut bändiä niin sillä lailla, että he vähän ollaan käyty räpäyttelemässä tuolla Nokialla ja semmoista. Mm. Joo, justiinsa niin ei välttämättä kaikki tiedä, että säkin niin oot ihan ilmiömäinen rumpali ja tälleen, että no, ollaan no, oikeasti tehty. Kiitos, mutta ei kiitos. Olet siinä. Pekkakin osaa soittaa rumpuja, se on meidän multi-instrumentalisti. Niin, Pekka on vanha Prince. Se on Prince. Princehän on. Kyllä. Multi-instrumentalisti oli. Niin oli. Haapamäe, eikö mistä Prince Haapamäeltä? Just niin. Niin. Kummeli. Mä en muuten kertonut teille, mutta kun me tehtiin tosiaan se Nokia-räppi, niin käykää muuten katsomassa Nokia-räppi, niin eräs nokialainen pizzeria otti yhteyttä muhun tuossa joku aika sitten ja pyysi, että tulkaa tekemään räppi heidän pizzeriasta. Niin joo, sä kerrot tätä. Joo. Kerroinko mä siitä? Kyllä sä oot mainitsit siitä. Okei, no mä muistin. Mutta onko sä tässä sanonut, niin siis mitä en ole tässä sanonut. Joo, mutta ei ole vielä menty, ei ole päästy sopimukseen tuon pizzerian kanssa. Ihan jännä. Toihan olisi sitten se vähän niin kuin siirtyy sitten näistä paikkakunnista sitten, että me voisi tehdä sitten ihan mistä tahansa tommosen räpin sitten. Mm, kyllä. Se olisi kyllä aika jännä, että olisi ollut niin kuin ensimmäinen tommonen, että joku ostaisi meidät johonkin tekemään jonkun tommosen. Me oltaisiin ihan sell-outteja sitten. Tilaustyö. Tilaustyö. Se olisi just sitä. Eikä mikään sell-outti helvetti. Jos joku tilaa jotain, niin siinä pitää. No joo. Me menet siihen pizzerian eteen, että Nokia, jee. Niin, just niin. Ja saat muuten amerikaano 2-1 hinnalla. Niin, se olisi saatu palkaksi sitten. Niin on. 2-1 hinnalla. Niin. Yes. Tervetuloa. Ja sitten sekin vaan yksi, niin meitä on kolme tässä, niin sitten se yksi ja ei sulla ole mitään. Ei sulla mitään. No. Et sä tänne. Niin. Käsi tulee. Sitten siitä, se Lempäälän räppihän oli jossakin hitsin, mikä se oli, oliko se Koko Suomi tanssii tämmöinen kampanja. Mä en oikein muista, että mistä se, kuka sitä lähti, joku varmaan järjestön tekemään Koko Suomi tanssii. Siinä oli kaikki tämmöisiä eri kaupungit ja kunnat mukana siinä ja taisi olla jotakin virastoja ja tommosia. Niin Lempäälä, se täräytti sitten sen meidän Lempäälä-räpin sinne ja siellä jossain S-Marketin pihalla ne tanssi ja se oli muuten just silloin, kun mä olin siellä Detroitissa. Liittyy hyvin tähän aikaan justiin. Joo. Joo, se vaan laittoi, että saa naku käyttää, että me tehtäisiin tämmöinen tanssivideo, että me tanssitaan. Sitten mä olin vaan, juu, okei, käyttäkää vaan ilman muuta. Ja sitten sieltä tulee takaisin semmoinen videon pätkä, missä ne monta ihmiset tanssii siis. Joo. Siellä montahan siinä oli varmaan. Se oli 3, 4, 50. Ja on ennenkin kysytty, esimerkiksi Hervanteräpistä on kysytty muutamasta paikastakin, että joku nuoriso porukka, mitä nämä on tämmöisiä jotain, siis seurakunnan nuorisosysteemeitä, niin on kysynyt, että saadaanko me käyttää tätä tämmöisessä jossain, tehdään tämmöinen joku video jostain Hervannasta, on ollut niin kuin parinkin otteeseen kysytty, että en mä edes muista, vaan sanon, että sen kun käyttäkää vaan, että joo. En mä tiedä, missä niitä sitten on näytetty, että niitä vaan vaikka saanut, missä. Niin sä et saanut edes tietää, että mikä video saata, tehtiinkö sitä ylipäätään sitten? Tai niin, näin. En. Kyllä mä jollekin olen sanonut, että lähettäkää joku valmis video sitten, että olisi kiva nähdä. Mutta ei ole kukaan koskaan lähettänyt sitä, paitsi tämä Lempäälän muidu sitten laittoi, että
siellä koko parkkipaikalla ihmiset tanssii, niin oli aika, joo, se aika jännä. Ne on niitä meidän huikean uran valopilkkuja. Ura, lainausmerkissä. No nämä tämmöiset, että ollaan päästy johonkin Nokian uutisiin. No joo, niin. Nokia-lakoriin tosissaan. Tämmöiset pienet pilkahdukset ja nyt ollaan, mentiin podcastiin ja tähdenlinnon lailla. Niin se on aika hyvä lopettaa kohti, siellä huipulaskuksi. Niin on, kohti horisonttia. Kyllä, ääretöntä. Sen yli. Sen yli tosiaan. Taja oli. Meneekö seuraavaan kästiin? Niin, mikä ja kakko eteenpäin kaikki. Seuraava jakso oli sitten katsojien kommentteja ja TV-sarjoja. Jipi. Vappu Live. Vappu, niin se oli ensimmäinen live-jakso. Se olikin joo, vähän jännempi sitten. En ole tehnyt Simaa koskaan. En mäkään. En mäkään, tai siis kyllä mä joskus on isoveljen kanssa ollaan joskus tehty, mutta ei ole nyt tehty. Ei nyt puhuttu siitä Simasta vaan. No kyllä me nyt ihan siitä sitä simaa ollaan tehty. Pitänyt. Joo, joo. Sitä Simaa. No niin, joo. En ole mäkään tehnyt Simaa, mutta olen juonut sitä. Mitä tykkäät Simasta? Kyllä sitä nyt juo. En tykkää. Mäkään hirveästi, mutta kyllä sitä nyt juo kerran vuodessa. Mm. Eli klöki on parempaa. No joo. On se parempaa. Munkin mielestä klöki on parempaa. Mm. Mä yllätyin, kun siellä oli oikeasti jotain ihmisiä niin kuin katsomassa sitä ja niin kuin oikeasti, että hei. Nyt eikö pistettiinkö me oikeastaan minkäännäköistä mainostakaan siitä tai ilmoitusta, että hei nyt tulee. No joo, se, joo siitä taisi olla just ystävämme, tai ups, ystävämme siis seuraajamme Ping Pong nimenomaan pisti just kommenttia, että joo, ihan kiva, että tämmöinenkin tulee, mutta olisitte nyt voinut ilmoittaa, että tämä tulee live. Niin joo, Ping Pong sanoi, että itsellä meni ainakin toi pappustriimi kokonaan ohi vähän sen takia, kun en osannut odottaa, että sellaista tulee. Niin. Mutta kun Pekka tuossa nyt sanoi ystävä, niin minun mielestä kaikki me Dorkacastin seuraajat ovat meidän ystäviä. No selvä. Kaikki olette ystäviämme, vaikka ette haluiskaan. Joo. Ai joo. Se oli jännä. Se oli tosi jännä sillä. Se vähän mua ainakin jännitti sitten sen yritin puolesta, pysyä että anonyyminen. Tai he, no niin. Joo. Ja kakkoon. Sitten ollaan The Blues Brothers. No niin. Oli seuraava. Ollaan toukokuussa. Toukokuussa. Mitä? Toukokuu. Niin. Se oli Peppe Wilberg. Aa. Toukokuu. Milloin on uusi? Kyllä vietetään uuden vuoden aattoa. Toukokuu. Eiku joulu. Niin. Joulu. Kyllä, no niin. Kyllä. No niin. Juu. Joulunvietto alkaa toukokuussa. No niin. Se meni Pekan toppi toisen kärkeen. Blues Brothers leffa. Kyllä, joo. Se oli Pekan semmoinen ensimmäinen, minkä Pekka valitsi silleen, että hei nyt tehdään. Tämä on Pekan valinta. Silleen, että meillä oli aluksi semmoinen suunnitelmissa ainakin, että me tehtäisiin silleen, että aina joku valitsee aiheen ja sitten seuraavalla viikolla tai seuraava jakso, niin on sitten jonkun toisen meistä ja sitten sitä rataa sitten. Että mennään silleen kiertäen näin. Joo. Tehtiin kun nyt kaksi jaksoa sitten ja sitten se niin lopetettiin. Ei saatana jakso. Tuli joku mun elokuva, niin sitten Pekka on sanoi, perkele tuommoista. Mutta Blues Brothers. Eniten romutettuja autoja elokuvassa. Joo. Siihen aikaan. Et en tiedä, mikä on mennyt yli, tehnyt enemmän sitten. Niin. Tämä oli siihen aikaan eniten niin kuin romutettuja autoja elokuvassa. Voi olla, että joo, joku mennyt ohi, mutta tuossa se oli jotenkin niin näkyvää. Tuntuu paljon hienommalta, kun ne autot oikeasti menee niin kuin siinä silmien edessä rikki ja näin. Että tietää, että se ei ole tietokoneella tehty. Siinä on heti enemmän semmoista vaaran tuntua. Niin, että se aina menee rikki oikeasti jotain ja siellä on stunttimies ajamasta autoa, kun se ajaa kaiteen läpi tai toista autoa päin. Ja sitten siinä toisessakin autossa ehkä vielä on stunttiäijä, niin no aika hulluja juttuja, sinnekin tosi rajuja kolareita tulee, että mä en ole silleen tutkinut tota stunt-miesten ja naisten näitä, että miten ne tekee noita temppuja ja toisaalta en halukkaan tietää, että sitten pysyy semmoinen pieni jännitys vähän niin kuin taikureilla. Seuraava lista jo kuudes jaksossa oli Tube vs. TV vs. Radio. Siinä oli tämmöinen vähän yleisempi aihe. Muistaakseni kuvattiin samana päivänä kaikki tuo Blues Brothers. Ainakin mulla näyttää olemaan sama paita päällä. Niin. Eli taisi olla joo. Meillä oli joskus, ainakin ton yhden kerran tehtiin silleen, että tehtiin niinku kaksi jaksoa samana päivänä. Tehtiinkö me toiste enää silleen? Joo. Ehkä se oli ihan varmaan tehtiinkö me toiste sitten. Mun mielestä se oli siinä
kun tehtiin sitä kummelia, niin sitten me sitten vielä no, sellainen tehtiin tunnin verran ainakin sitä, että me oltiin bändi. Niin olikin. Mä vaihdoin kans paitaa. Ai joo. Otin vaan tämän joo. päällipaidan pois. Joo, tehtiin vaan tämmönen hieno huijaus. Huijaus. Helsingissä tehtäs. Haha. Joo. No, ei täällä oikeasti huijata. Tää on, kaikki tulee ihan siis lähes suoraan. No niin, ja kakko eteenpäin. Kakko eteenpäin. Joo, enpäs muistanut tätä ollenkaan, että noi tehtiin. Kyllä just se jonkun mä muistin, että tämä tehtiin just silleen peräkkäin. Ja tämä nyt ainakin tehtiin, joo. Tai niin, siis. Joo. Niin. Se on aika rankkaa kyllä tehdä, niin kuin kaksi jaksoa tulee peräkkäin. Ja... Puolitoista tuntia kummelia ja sitten vielä vähän niin. Reilu tunti. Niin, no. Tai paljonko siinä niin kuin sitten leikattiin, tai sä leikkasit pois sitä aika paljon, mutta kuitenkin. Niin, no onhan se toisaalta sitten siinä on päässyt sitten niin kuin semmoinen, että ollaan totuttu tähän juttelemiseen ja tälleen, että niin kuin justiin se, jos joku talottelee podcastin tekemistä, niin sitten siinä olisi hyvä niin kuin aluksi vaikka vähän aikaa jutella niitä näitä sitten. Pistää vaikka, antaa sen tulla vaikka nauhalle, ei se nyt ole niin väliä, mutta että niin kuin sitten juttelee siinä hetken aikaa, että pääsee sitten siihen driveen silleen, että... Kenties ottaa muutaman huimauskaljon. Niin, no se ottaa kai sitten siitäkin, mutta jos ei siltä tunnu, niin eihän sitäkään tarvii, mutta... huimauskaljon. Mä en ole kyllä kehittynyt puhumisessa yhtään. Huimauskaljon, kuulostaa hyvältä. Huimausaineita. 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 Ottaa vähän huimausaineita, niin sitten lähtee. Okei. Okay. Joo. Ei, mutta siitä voi olla vähän vapautuneempi, jos tähän ottaa. Kuperkeikkaöljyä. Kertaakaan ei otettu kuperkeikkaa. Nuottiöljy. Nuottiöljy. Ei sitäkään olla otettu kertaakaan niin kuin kästin aikana. Ei olla muuten ikinä juotu. Ei olla. Kokista vahvempaa. Sitähän vissiin joku oli kommentoinut, että selvinpäin, kun te vedätte. Niin olikin, juu. Selvinpäin. Selvinpäin ihan. Se oli se lastenohjelma jakso vissiin, kun niin, me tehtiin. Joo. No tämän jälkeen, kun tehtiin tämä kutosjakso, niin teimme jakson numero 7. Oletteko uskonut? Ei, emmetti. Ja se oli The Matrix. The Matrix. Se oli se mun valinta varmaan sitten näissä, kun me nyt tehtiin kaksi näitä. Eli Pekka valitsi ja mä valitsin. Sitten Anton dissattiin kokonaan. Mm-hmm. Otatko sinä sinisen vai punaisen pillerin? Haluatko pysyä tässä maailmassa vai siirtyä Dorkakästiin? Alettiin keksiä näitä tämmöisiä introja sitten, että no, tämäkin juttu. Hauska ja niin, hauska, mutta niin, intro, no siis on, sä olet vaivautunut ostamaan ämmetän pussin. Niin, nimenomaan. Siinä ja sitten lasit. Lasit oli tärkeät, joo. Ei itse, mä taisin kyllä noi lasitkin ostaa ihan vaan niin kuin siksi, kun ei mulla ollut mitään Herra kunnollisia, Jumala. Niin sitten. Huhhuh. Tai sitten, eikö se oli, taisi olla Blues Brothersia, niin siihen mä ostin noin lasit ja sitten mä käytin niitä sitten varmaan. Eikö mulla oli noin hitoihin jokut, mitkä lasit noin nyt onkaan, tuommoiset kauheat. Niin, mistäs kästistä me aloitettiin tuommoiset teema-introt? Niin, teema-introt, hyvin sanottu. No, Blues Brothersissa muuten taisi oli. Taisi olla niin ensimmäinen. Se on varmaan ensimmäinen. Siinä oli meillä just aloitettiin toi. Aloitettiin tämmöinen teema-introt. Joo, se taitaa olla ensimmäinen. Ei, kun itse asiassa olihan Kummelissakin, hei. Eikö niin, se, niin no joo, siinä oli, ja täs, siinä oli se semmoinen esittely, että tässä on hyylä. Antaisitko äänen? Ei kun niin, antaisin, joo, juu, ja kakko eteenpäin. Joo, kyllä mä yritän keksiä aina jokut hauskat nimet teille sitten aina sitten tuossa alkuun, että joo. Näin. Mutta sitten esimerkiksi näitä introja jo aina niissä audioversioissa, koska ne ei välttämättä toimi siinä pelkällä äänellä, että just tämä Matrix ei ole siinä ja Robocop ei ole audioversiossa. Sillä tavalla. Mm. No se Robocop-intro kyllä sopisi paremmin melkein, kun sitten ne luulee, wow, se on oikein robotti niillä niin, nyt sitten. Niin, se kyllä on ihan totta. Se olisi voinut jopa olla, mutta muistaakseni se ei ollut ääniversiossa se intro sitten. Sitten oli Top 10 leffat, oli tämä 8 jakso, missä minä ja Anton kaksin. Mm. Sä et halua tuosta Matrixista puhua enempää sitten, mutta no, periaatteessa se kuuluu aika hyvin tuohon Top 10 leffaan sitten silleen, että oliko se sun Top 10 leffoissa Matrix? Ei se ollut. Se tipahti sieltä. Se tipahti sitten, kun Anton pakotti mun tekemään top 10 listan leffoista, niin ei se sitten mahtunut sinne. Oh no. Niin, siinä kävi.
Ja tota, joo, tämä on ylivoimaisesti pisin, koska se on 2,5 tuntia. Mammuttimainen suorastaan. Aika järjetön, ja materiaalia oli varmaan 2 tuntia 45 minuuttia, muistaakseni, että joku vartti jopa lähti pois siitä. Jopa vartti silleen, että jopa vartti. Enempää ei saatu niin pois, että oli niin tärkeetä. Oli todella tärkeetä. Tämä niinku, ihan alusta asti musta on tuntunut, että tämä hoppa niinku vaan... Tämä referoi tänne. Reference. Tämä on ihan mennyt. Joo. Django Unchained. Se on mun numero 9. Tarantinan leffa. Mä tykkään. Leikataan kaikki pois ja nyt alkaa uudestaan. Numero 9. Ei leikata. Tässä refeillään vaan sitä kaikki ihmettelee, että minkä takia toi noin hauskaa. Niin. Joo. Mun mielestä tuosta meillä oli vähän semmoista idistä, että olisi tehty semmoinen oikein lyhkäinen versio sitten tuonne tuota Dorka Joona-kanavalle, mutta ei jaksanut. Niin. Ei jaksanut. Se niin, kyllä sä jotain puhut tosiaan. Ja Pekka ei tohon sitten lähtenyt, että... Pekka on lähtenyt, mutta me kuulimme Pekan top 10 listan sitten myöhemmässä jaksossa. Joo. Kyllä vain. Jossain myöhemmässä joulukalenterissa. Kyllä. Mutta oli ihan hauska tehdä toi. Mm, ei, kun mä tykkään puhua elokuvista, että... Se on mukavaa, varsinkin semmoista elokuvista, mitä nyt on kattonut paljon ja näin. Ja, tai just noi jaksot, missä me ollaan puhuttu jostain tietystä elokuvasta, niin ne on mun lempparijaksoja. Kun siinä on sitten joku semmoinen, kuitenkin se on se yksi elokuva, se 2-tuntinen, mistä nyt puhutaan ja näin, niin sitten se on mun mielestä. Ja sitten semmoinen, mä itse tykkään analysoida kaikkea sitten ja puhua vaikka niinku jostain tosi niinku vilistäkin jutusta sitten, että menee sitten puhumaan niin kuin jostain tosi hölmöstä jutusta, niin kuin, että minkä takia nyt vaikka toi tyyppi nyt sitten teki siinä kohtauksessa näin ja sitten niin kuin miettii porukalla sitten, vaikka tämä on, no mä en pääse kenenkään kanssa juttelemaan paljon näistä, mutta että niin kuin tykkään kuunnella sitten, kun joku on jutellut, keskustelee ja sitten juttelee siitä, että minkä takia sitten teki ja sitten pohtii ja sitten kuulla toisten ihmisten niin kuin mielipiteitä ja näin, koska sitten on sieltä, ei hitsi, aivan, muuten en ajatellut sitä tollain. Ja onko näin tämmöisiä tehty, no on ihan varmaan tehty, mutta tota, ootte sitten nähnyt tämmöisiä, että olisi joku elokuva ja kun niissä on niitä kommenttiraitoja niissä DVD:ssä, niin että me katsottaisiin jotain elokuvaa ja tehtäisiin tämmöinen niin podcast-jakso silleen, että samaan aikaan kun me katsotaan sitä elokuvaa ja sitten joku voisi kuunnella sen meidän kommentoinnin siinä samalla, kun se katsoo sitä elokuvaa. Eli tehtäisiin vähän niin kuin sellainen kommenttiraita. Kommenttiraitakästi. Niin. Kyllä, niin. Kyllä varmaan semmoisia on. On. Siis on tehty kyllä varmasti ihan siitä asti, kun on ylipäätään jotain näitä tämmöisiä podcasteja tai tälleen tehty. Että mä tykkäsin ihan hirveästi. Katsoako jengi silleen sitten, että ne laittaa jonkun leffan pyöriin ja sitten ne laittaa sen jonkun podcastin jakson pyöriin. Katsoa niin kuin samaan aikaan. No kyllä aika multiosaaja täytyy olla, katsoa sitä leffaa. Ja se oli sitä mieltä siitä kohdasta. Niin, joo. Ei vaan samaan aikaan, kun samaan aikaan. Siis laittaa leffa pyöriä ja sitten laittaa tämä meidän... Niin, vaikka puhelimesta meidän niin podcasti pyörii samaan aikaan. Mm. Niin sitten suurin piirtein pysyy varmaan synkassakin. Mm. Ehdottomasti totti. Kyllähän se nyt saa siis... Kai semmoisia on. Niin. Onko sä törmännyt siis? On siis jo, on justiinsa niin kuin näitä, jotka on näitä wrestling-podcasteja, mitä mä oon kuunnellut, niin sitten ne on tehnyt paljon just näihin dokkareihin sitten kommenttiraitoja. Joo. Yksi podcasti tekee Royal Rumble-matsit silleen, että ne katsoo sen sille livenä ja sitten ne höpöttää sinne samalla. Okay. Sitten, että okei, nyt tulee se tyyppi sieltä, nyt kävi tollaan ja niin, joo. Näin. Aivan. Et se on... Livenähän on kans näitä. Esimerkiksi YouTubessa, että katsotaan jotain vaikka Oscareita tai jotain livenä ja sitten tulee niitä live reaction. Joo, niin nämä reaktiovideot, joo. Ne on aika hölmöjä. Joo, no mutta siinä on kuitenkin vähän sama idea, että siinä kyllä. Kuitenkin kommentoidaan. Ja silleen, reaktiovideot on kyllä mun mielestä vähän tyhmiä, mä en kyllä niistä tykkää. Reagoidaan. Niin on sitten, joo okei, nämä olisi vähän sitten aika lailla sama asia silleen, mutta sitten kun se olisi vaan sitten se ääni ja tälleen, niin kuitenkin sä sitten kattelisit myös siinä mahdollisesti sitä elokuvaa sitten myös. Tai sitten kuuntelisit vaan sitten sen jutun ja jos sä vaikka tunnet sen elokuvan tosi hyvin, niin kyllä sä tietää sitten, että mistä kohtauksesta ne nyt puhuu ja näin. Niin. Niin tota... Sitä pystyy sitten silleen kuuntelemaan. Olisi hienoa, kun pystyisi sitä elokuvaa näyttämään myös samaan aikaan. Että me oikeasti voitaisiin katsoa katsojien kanssa joku elokuva.
että me häirittäisi niiden katselua puhumalla siihen päälle, ja, mutta ne kuitenkin näkisi sen elokuvan koko ajan siinä samaan aikaan. Mutta se on, tulee vähän tekemään oikeus hommat ja laillisuudet siinä vastaan. Että ei, joo, ei se ei välttämättä oikein toimi, että se olisi sitten vaan sitten se äänijuttu siinä, että me sitten no, tosiaan katsellaan ja sitten meillä on mikki edessä ja näin. Ja just niin. Joutuisi varmaan aika lailla niinku äänetti sitten kuuntelemaan sitä leffaa. Niin, mutta aika hiljaisella ainakin, joo. Kyllä. Mutta tota, joo, meillä tuli se Matrix, sitten tuli Top 10 leffat ja sitten jakso numero 9 oli Robocop. Raaka, sillä on oikein kunnolla, että veri, tai no, kunnolla sillä on lentänyt, mutta meni niin, äijät meni. Kyllä se lensi. No kyllä se lensikin siinä aika paljon, mutta se meni ne, ihmiset tapettiin ihan tuusan nurskaksi siinä, mutta se oli ehkä vähän sillä yllätti, mutta levis no. Levis kuin lehmän paska. Joo. Joo, joo. Sitten oli vähän Brad Pitton Batman-niminen jakso. Siinä puhutaan Batmanista tai jotain. Joo, se oli jakso numero 10. Tämä oli nyt tämä jakso, kun Joonar alkoi keksiä näitä hienoja otsikoita näihin meidän videoihin. Joo, joo, niin oli. Niin no, ei ole vaan pelkkää, että elokuva nimi vain. Elokuva. Brad Pitton Batman. Niin. Joo. Semmoinen oli se. Sitten oli jakso numero 11. Oisko keikkaa? Niin, tämä oli sitten vähän niin, ekstra jakso tavallaan. Että me olikohan tämäkin samana päivänä taas kuvattu? En tiedä. Ei kyllä varmaan. Ei varmaan. Ei, varmaa. Ei se tähän. Kai se, niin siis se keikkapäivä oli tiedossa, mutta oli vaan just sillä, että just vähän ennen, varmaan viikko ennen sitä keikkaa ja sitten keikan jälkeen taas tehtiin. Joo, jotain tämmöistä. Niin just. Sitten me käytiin siellä keikalla ja keikan, me, no niin, kerro vaan. Keikan jälkeen tuli. Ollaanko tube-artistei? Kyllä, kästi numero 12. 12. Joo. Sitten me oltiin ihan tuota, rockistaroja siellä. Me oltiin ihan rock-staroja. Joo. Ei yhtään kommenttia siinä YouTubessa ainakaan. Ja että ollaanko tube-artistei? Niin, siinä ei yhtään. Ai saakeli, nyt menkää korjaamaan tämä tilanne ja heti. Että. Joo. Mutta sitä niin. Ammuttiin kovilla, kun oli jakso numero 13, oli Tuntematon sotilas. Tuosta Ruotsista tuli mieleen, että huomasitteko mitään erikoista? Niin kuin mitä? Siinä no. Ei ollut ruotsinkielistä tekstitystä. Ai. Niin muuten totta, ei ollut tekstitystä ollenkaan. Ei ollut. Mutta Edvin Laineellahan on... Hyvä. Nyt tuli Joonalta sieltä. Nyt tuli. Niin. Lääkähän päästä. Aika jännä. Niin, kun aina on, niin kun, aina siis, on suomeksi ja ruotsiksi. Niin kun ja on suomalainen elokuva, niin sitten on ruotsiksi. Niin. Siellä joku taisi sanoakin, että oli hyvä arvostelu, että just tämmöisiä videoita olisi kiva, kun tulisi enemmän. Tämä oli onnistunut homma, että just oltiin katsottu ihan uusi elokuvakin vielä, niin siitäkin saatiin noin hyvin hömötettyä. Sitten toisaalta me kyllä puhuttiin muutenkin Tuntemattomasta sotilaasta sitten noista muista osista ja näin, mutta tota, oli kyllä tosi hyvä. Ja ihmiset on näin mä tykännyt. Joo, ja ihan superhienoa, että ihmiset on jaksanut laittaa pitkiä kommentteja tuonne oikeasti. Se niinku merkkaa meille tosi paljon, vai mitä? Kyllä, juu, siis noita on kiva niinku, niinku sitä huomaa, että ne on innoissaan ollut myös, ja, kun niinku mekin. Tai ainakin ovat kuunnelleet kästin ja sitten. Niin, ja se on hienoa. Tuntemattoman jälkeen tehtiin itsenäisyyspäivänä julkaistu joulukalenteri jakso. Ja vähän joulumeiningeissä oltiin. Joo. Suurin fani tämä Jalmari Siili onnittelee täällä meikäläistä. Kiitos Jalmari. Hyvä Jalmari. Hyvä. Kiitos Jalmarille, että onnitteluista. Entäs mitäs varten nämä onnittelut tulevat? Kerro kaikille muillekin, jotka ei tiedä. Joo. Minulla on tänään virallisesti syntymäpäivä. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon, Pekka. Kiitos paljon. Tämä on synttärikästi siis. Samalla. Kyllä, tämmöinen live-synttärijoulukäst. Tämmönen. No, montas vuotta täytät? Pyörät 27. 27. Mm. Niin, sehän on miehen ikä. Se oli muuten livenä kanssa. Mikä? Joo, mutta tuo olisi kiva, kun saisi aina tehtyä sitten niin, joulujakson niin. Silleen, että kun mä tykkään joulusta tosiaan paljon, niin sitten olisi kiva sitten aina joku aihe siihenkin keksiä, mutta eiköhän niitä tuu sitten, että ei siinä jollain sen nyt saa tehtyä. Kyllä. Joo, sitten meillä oli 95 elokuva. Te kävitte sen katsomassa. Joo. Ja minä en ollut nähnyt sitä, että mä olin sitten vaan tässä vähän sitten kuuntelemassa teidän mielipiteitä ja kyselemässä jotain teiltä sitten, mitä nyt osasin kysyä ja näin. Niin joo. Se oli vähän erilaisempi, onko se on ihan jännä.
Hissu on vähän jäytiin kaapamaan. Niin joo. Sieltä lähti Aleksi Mäkkelälle. Niin. Eikö ollut? Olisi pitänyt olla. Joo. Ei edes pienessä roolissa. Ei ollut. Ehkä se oli jossain siellä yleisössä sitten, että se se... Niin. Niin joo, varmaan siinä jossain paarikohtauksessa. Niin, niin. Sieltä kuuluu. Mää! Tekko tykkäs? No joo, mä siis... Tai siis just siinä mielessä oli hyvä jakso, kun sä tykkäsit, sitten mä en oikein tykännyt, ja sitten Anton oli ihan silleen, että vittu oli paskaa. Kannattaako niin. Kannattaako katsoa vai eikö katsoa, että mä olen vähän siinä, että no. Ja Sampe laittoi meille kommenttia tähän 95-kästiin, että kun nämä on vaan parhaita nämä teidän kästit. Nämä on varmaan Suomituben parhaiten toteutettuja podcasteja. Teidän pitäisi vaan saada jotenkin mainostettua näitä paremmin, kun laadusta ei ole ainakaan tingitty. Wow, ei ole. Tosiaan itse on tullut katseltua kautta kuunneltua parikin teidän kästiä useamman kerran. No niin. Kiitoksia paljon tästä kommentista. Tämä oli aivan suorastaan uskomatonta kuultavaa. Että. Luetaan vaan näitä hyviä kommentteja. Niin, sanotaan, ui Jumala, lempipodcastilta on tullut uusi jakso. Nämäkin on hyviä. Nämä on hyviä kommentteja. Justiinsa, kyllä vain. Mekin ollaan aina iloisia siitä, kun tulee uusi jakso, että saadaan tehtyä. Niin. Kyllä. Hyvä, hyvä. Kyllä me nyt tässä synttärikästissä pitää kato lukea näitä hyviä kommentteja sitten. Juu. Ihan niin kuin muuten ei luettaisi. Niin. Aina kun tulee yksi kommentti, niin no niin, täällä oli kommenttia sitten. Ja tota, niin, niin. 95 elokuva podcastin jälkeen oli Rölli ja muut ilmoiset lasten ohjelmat. Niin, siinä just tosiaan puhuttiin aika lailla laajasti monistakin näistä lasten ohjelmista. Joo, kun se oli just sillä, että tehdään nyt semmoinenkin kästi nyt tässä, että kun on, näistä oli puhuttu jo pitkän aikaa niin kuin tällainen sivu ohi menneen, niin sitten päätimme tehdä tämmöisen. Voisi tehdä lisääkin noita jotain lastenohjelmista. Niin, varmaan niin, jostain tietystä sarjasta. Kyllä, olemme virallisia. Olemme virallisia loppuun asti, viemme loogiseen loppuun asti tästä. Sitten kyllä. Jakso 17, niin The Room ja The Disaster Artist. Oliko sinä Pekkaa sitten mukana? Ei, me oltiin siinä myös kaksin, minä ja Anton. Tämä oli tämmöinen sitten vähän vajaamiehityksellä tehty jakso. Kyllä. Ja siellä Krisu kommentoi, että kiva, että tätä voi kuunnella kännykkätaskus esime SC, eli SoundCloud. Kyllä. Hyvä, kun olette löytäneet, menkää kuuntelemaan vaan audioversiota. Sinne vähän. SoundCloud muun muassa. SoundCloud on loistava. Itse käytän sitä paljon podcastien kuunteluun. Kyllä, kyllä. Löytyy. Joo. Me too. Eikö siis, no niin. Oho, me too -kampanja päällä tällainen. Juu, meidän kuunnelluin analytiksien mukaan meidän kuunnelluin. Miten se nyt sanotaan? No niin. Kuunnelluin. Ko? Riippuu vähän mitä. Eniten kuunteluja kerännyt. SoundCloudissa niin. On Pekka. Minä itse. No minä niin. Itse. Pekka on eniten kuunnellut. Joo. Hyvä. Niin, kyllä siis niin, audioversio on paljon ehkä omasta mielestäni mukavampi kuunnella. Ei sitä aina jaksa katsoa, että taas nuo tuolla kameroittensa kanssa. Mm, eikö joo, ehdottomasti. Ja sitten sitä niin. Se, siksihän tämä onkin tämmöinen podcasti ja näin, että tätä voisi kuunnella just silleen, kun on tiskaamassa tai lenkillä tai näin, niin sitten pystyy niin. Kuuntelemaan siinä sitten jakson vaikka. Tai panemassa. Vissi vähän semmoinen joku sairas fetissi, että mä tykkään kuunnella niinku omaa ääntä tai niinku siis pelkänä niinku ääni tai ääni versi. Tykkäät vai et tykkää? Nimenomaan tykkään, kun se mä sanoin, että on semmoinen vähän semmoinen sairas fetissi. Joo. Okei. Mut silloin sitä kehittyy, kun se kuuntelee, että mitä se nyt höpöttää siellä. Niin, niin. Tai jos sä oot liian tyytyväinen jo, niin sitten, että ei tossa niin, ole, kaikki menee hyvin, kaikki menee hyvin. Tai sitten, niin. Joo, näin Antto voisi olla hiljaa vaan enemmän. Niin. Tai sitten sitä kuuntelee sitä omaa ääntään sillä välillä vähän kriittisesti, että ei jumala, että taas jotenkin, tai sitten on sanonut jotain tyhmää tai en minä tiedä. Ei täällä mitään tyhmää ole sanottu. Ja kakkoja. Täällä puhutaan pelkkää fiksua. Niin on. Kyllä. Ja jakso numero 18 oli urheilu on yhtä murheilua. Joo. Tässä, tätä on muuten katsottu aika hyvin silleen, että tota, noita, niin kun katselee, tota, noita katseluminuutteja, paljon jotain YouTubesta katseltu ja kuunneltu, niin tätä on aika hyvin kuunneltu. Aika kumma. Mm. Niin kuin mun mielestä toi oli tosi semmoinen jakso, mikä oli vähän, että
Okei, nyt tehdään urheilusta, että mitä nyt tästä sitten oikein puhutaan. No, en tiedä, se mun mielestä oli ihan hauska. No, jaa, ehkä sitä siksi on kuunneltu, että ne on vähän silleen, että mitä ne nyt höpöttää, koska ne pääsee niin siihen aiheeseen. Ja sitten ne ei pääsekään aiheeseen. Ai ja siihen se loppuksi. Niin perkele, no voi vittu, oliko tämä tässä? Kela taas vähän eteenpäin. Niin. Mutta sitten tuli jakso numero 19, top 10 katsotuimmat Suomen leffat. Kuuntelimme joo, faneja. Joo, tämä ja nyt tämä meidän viime, anteeksi. No niin, joo, viime jakso. Viime jakso, niin. Joo, kuuntelimme fanejamme ja teimme jakson aiheen. Suomi-elokuvista. Niin, aihe-ehdotuksen ja perusteella teimme jakson. Jälleen kerran oli vähän semmoista, että no, niin, mitäs näitä suomalaisia elokuvia nyt onkaan, kun oltiin tosiaan niin silleen, no, niin kuin mä Joona on ainakin Tuntematon sotilas. Ja Elone HD sanoi siellä, että 500 tilaaja. Onneksi olkoon. Meillä on siellä jo yli 500 tilaajaa. Siinäkin on meidän juhlan aihe myös. 20 jaksoa ja 500 tilaajaa. Ei ole joka pojalla. Niin, ei ole joka pojalla. Ja nyt tämä on nyt jakso numero 20. Mikäs teillä nyt fiilikset on tästä ensimmäisestä vuodesta tälleen niin kuin kokonaisuudessaan yhteenvetona? Mitä olette tykännyt tehdä? Podcastia, Dorkakästiä? No, kyllä tämä nyt tekee. Onko teillä sitten ollut mitään nyt semmoista lempijaksoa nyt esimerkiksi tällä, että mikä on teidän mielestä ollut onnistunut tai mitä oli hauska tehdä tai tälleen, että onko teillä tätä semmoista? Mikä on Pekka sun lempijakso? No mä just sitä pohdin itsekseni, niin mun lempijakso on varmaan se, me oltiin bändi. Joo. Se oli hyvin henkilökohtainen, tai sillä just semmoista, niinku, muisteltiin just semmoista niinku, mun mielestä niinku, yhtä semmoista niinku, hauskinta aikaa elämässä justiinsa toi bänditouhu ja tälleen, niin se oli mahtavaa. Kyllä sekin on yksi mun lemppareista, ja en mä oikein tiedä osaa sanoa, että mikä olisi, niinku, mikä olisi semmoinen yksi ylitse muiden, mutta tota niin, niin. Ne on kaikki sun rakkaita lapsia. Joo, kaikki on. Ne on just semmoisia, että ne on silloin tuntunut hyvältä, kun ne on niitä tehty, mutta mutta tota. Onko sulla aina ollut siis sille ollut tosi hyvä fiilis joka jaksossa sille? Hei, kyllä nyt tuli taas paras jakso. Ja tälleen, no vai? ei kyllä. Joo. Ei, kyllä silleen välillä huomaa, että nyt tuli vähän huonompia. Kun sitten taas joku edellinen on ollut vähän parempia. Silleen. Ja sitten ehkä vertaan ne jotenkin just siihen niin kuin edelliseen justiinsa, että niin. No niin, että pystyttiinkö pitämään tasoja, jos menee sitten vähän, että niin on, niin on. Mutta niin sitten vaan antaa mennä vaan ja koittaa taas ensi kerralla tehdä paremmin. Ei kun joo, ja siis tässä kehitytään, että no just kommentit, että ollaan ihan mahtavia ja tällä ei mitään ihan upeita niin kuin ylistyssanoja meille, jotka on aivan mahtavia kuulla ja näin ja uskomattomia suorastaan, niin tota, että joku on yliluonnollisia. Että on sitä mieltä meistä, niin se on hienoa ja näin, että sitten se kertoo sitä, että ei tätä ihan turhaan olla tehty, että kyllä tätä tämmöisiä Pekka kuunnellaan ja näin, että ja se on, tämä on hieno formaatti, vai miksi tätä pitäisi sanoa? Formaatti, joku tämmöinen, No. Mutta mun mielestä Tuntematon sotilas oli mun mielestä niin kuin se mahtavaa, koska ja se ylipäätään se elokuva itse, kun me just nyt puhuttiin tästä uusimmasta Tuntemattomasta, kun me käytiin se just katsomassa, niin mä olin niin odottanut, että mä pääsen juttelemaan tästä sitten teidän kanssa ja näin, niin se oli kyllä. Joo, se oli kyllä, no kyllä mäkin tykkään siitä, ja se on just semmoinen hieno fiilis, kun on nähnyt hyvän elokuvan, niin sitten tekee mieli sitten höpötellä, niin tämä just podcast on siinä hyvä, että kyllä. Tässä on hyvä sitten oikein, kun varaa aikaa sille, että nyt puhutaan siitä. Ja kyllä. Sitten tota, muutaman päivän aina siinä leffan jälkeen miettinyt sitä, että hitsi, kun se oli hienosti tehty se juttu siinä ja hieno, kun oli toi. Joo, ja tosiaan sekin oli niin semmoinen alkupurkaus suorastaan, että siinä sitten, että sitä pystyisi puhumaan enemmänkin mun mielestä ehkä sitten joskus nyt kun ne on tullut Blu-raylle ja näin, niin voisi sitten ehkä joskus, mitä tuo vähän suunniteltukin, että mahdollisesti aloittaisi tekemään jonkunnäköistä Tuntematon sotilas-sarjaa mahdollisesti sillä jo Tuntematon sotilaaseen liittyvää semmoista juttua. Se oma spin-offi, kun nyt tulee. Ei nyt ihan näin, mutta että ihan näistä elokuvista Tuntematon podcast. Joo, kyllä. Joo. Ei, mutta ei se haittaa. Mutta joo, mitäs teillä olisi sitten tästä niinku eteenpäin mahdollisesti, mitä te ehkä niinku haluaisitte? Haluatteko te nyt kertoa turhia
turhia murheita ne nytten, että olisiko jotain, mitä te haluaisitte ehkä mahdollisesti tehdä, että vai tehdäänkö aika lailla tällä samalla lailla, miten nyt on tehty? Mä lopetan. No niin, nyt se tapahtuu. Sama. Anto tää yksin. Dorkaa kästi. Tuutaan tänne meille. Ja nimenomaan, joo. Kyllä mä tästä laitan rekin päälle sulle. Niin. Joo. Onko teillä jotain? En mä osaa oikein sanoa. Jatketaan nyt samalla meiningillä tässä vaan ja kovaa vauhtia eteenpäin, niin kuin eräs suomalainen suuri ajattelija Lempäälästä sanoo. Mm-hmm. En mä tiedä. Jatketaan. Jatketaan. Pekka, mikä fiilis? Joo, näillä mennään. Näillä mennään. Se oli vakuuttava. Se oli tosi vakuuttava. Näillä mennään. Näillä mennään. Näillä mennään. Hashtag näillä mennään. Muistakaa. Joo, muistakaa. Mut joo, ei, mielestä jatketaan nyt tästä eteenpäin ja katsotaan, mitä sitten tehdään, että esimerkiksi nyt seuraava jakso ei olla mietitty vielä, että voi pistää tosiaan kommenttia, että mitä mahdollisesti haluaisi nähdä meidän puhuvan, mistä haluaisi meidän puhuvan, niin sitten pistetään korvan taakse. Korvan taakse ja sitten kehitellään ehkä, että onko sitten jotain tiettyä aihetta vai sitten joutuisi taas vähän tämmöistä leveämmällä pensselillä sitten, että puhutaan jostain vai mitenkä, mutta kahtotaan. Hei, meillä olisi muutama kysymys täällä vielä, kun mä tuolla vähän kyselin tuolla vähän Facebookissa jo. Anna tulla kommentti, jos on tullut meille, niin kerro meille. Sosiaalisessa mediassa. Että voi laittaa kysymyksiä ja muutama siinä tuli. Siili kysyi, että milloin lähdette kiertueelle? Mille kiertueelle? En mä tiedä. Ei, minä tiedän. Dorkakästä kiertue. Jos meidät pyydetään Tupekoniin, niin ehkä sinne viimeistä. Joo, no en mä tiedä. Live podcast. Niin, no joo, semmoinen. Heti kun joku maksaa meille bussit ja näin. Ja 10 miljardia siis per lärvi. Privaatti lentokoneen ja joo, yksityiskone. Kyllä. Kiitos ja meillä on aikamoinen raideri. Mutta joo, tullaan. Joo, ei, totta kai tullaan, jos vaan maksetaan. Paljon. Paljon. Että tiedäkään paljon, me saatiin siitä Nokian keikasta. Niin on. Ne on suuria summia. Joo. Joo. Sitten hei, toinen kysymys. Nyt mennään vähän, ei loppukevennys, vaan on loppusyvennys. Kiusattiinko suo ala-asteella, eli meitä? Meitä? Niin. Kyllä. Haluatko kertoa enemmän? Yläasteella ja se ei ollut mitään semmoista niinku fyysistä juttua, mutta et niinku semmoista joka päivästä pientä naljailua ja vittuilua. Mutta niin. Joo. Ei, yläaste oli perseestä. No joka ala-asteella vähän semmoista, että nyt poikien välistä naljailua on, mutta yläasteella se oli just semmoista jotenkin aika vaikeaa. Ja oho. Oli vähän sellaista niinku, ehkä vähän... Se on jotenkin, mä haluaisin sanoa, että mua kiusattiin, kun oikeasti joitakin kiusataan niin pahasti, niin sitten kun joskus kun on ollut näitä kiusaamiskampanjoita vähän MeToo-hengessä, niin se on sitten aina niin kuin kaikkia yhtäkkiä kiusattu ja sillä lailla, mutta että on siihen varmasti totuuttakin pohjalla, että kaikki ottaa niin eri lailla tuon niin, vastaan, se että kaikki on niin erilaisia, että se on joo... Se on niin typerää, mutta se vähän kuuluu siihen, että jonkunnäköistä vittuolaa pitää aina kestää, pitää niin. Ja pitää, en tiedä nyt ennäs pitää, mutta että pitäisi kestää ilmeisesti. Mutta niin, se on, ja sitten kun joku sitten huomaa, sitten, että okei, toi reagoi tästä noin vahvasti, kun me tehdään näin, niin sitä on sitten helppo kiusata ja sitten näin. Et sitten vittuilla silleen ja ei sitä sitten ehkä oikein tajukaan, että se olisi niin silleen, paha juttu sitten. Jättekö jälkiistuntoon ala- tai yläasteella? Ja miksi? Oletteko ollut jälkiistunnossa koskaan? Joo, mä oon kerran ollut. Joo, mäkin muistaisin, että mä kerran olisin ollut, mutta mä en muista yhtään mistä. Mä oon ollut kerran, mä en muista yhtään mistä. Mä muista, oliko, ei se varmaan yläaste ollut, kun mä en tosiaan muista sitä ala-asteella jonkun takia jäi sitten, että mikään sitten olisi ollut syynä. Mä en muistakaan yhtään. Jotain pelleiltiin kavereiden kanssa ja sitten tälleen. Joo. Mut kerran joo. Joo. Pekka ei ole ollut. En ole ollut. Joo. Ja sitten vielä yksi kysymys täällä. Oli suosikki kummelisketsi. Vahvaa. Voi hyvä. Ai.
niitä suosikki. On, niitä on niin paljon. Että... Se on kyllä paha, jos niinku yksi pitäisi valita. No en, tai, en osaa. Pitäisikö se olla, että siis me, meidän niinku yhteinen suosikki? Niin, no meidän täytyy nyt päättää yksi yhteinen. Niin, yksi yhteinen. Että... Mitä me eniten aina... Niin, millä me mitä, eniten miten, nauretaan? Me eniten nauretaan, mitä me eniten niin. Höpätetään. No onko se just tää rapakymppi vai... Tai, niin, se on tai no, niin, se on nyt yksi. Niin. Mm. En mä tiedä, mä, siis, tämä nyt ei ole silleen sketsi, mutta mä nyt en, on se nyt monta vuotta jo tässä, nyt viitisen vuotta varmaan, mutta kun mä sen Vanaja-trilogian näin, niin mä ihastuin siihen Vanaja-hahmoon hirveästi. Mm. Niin jotenkin se nyt tällä hetkellä, kun se on tavallaan niin kuin uusin juttu nyt Kummelista, niin, ja se oli tosi hauska, niin mä tykkään Vanajan hahmosta hirveästi. Niin. Vihinen on loistava. Joo. Vanaja tai sitten vihanen silvennoinen, missä tahansa sketsissä. Kyllä. No teidän ainakin lemppari on toi pää pois välistä sketsi, se kun se on se niin. Joulujakso ja sitten se on tuolla toi se Heikki Silvennoinen päivää on tuolla. Joo, korikoneliikkeessä. Joo, se on kans yksi. Se on yksi hauskimmista, joo. Mm. Ja myös se autosketsi, kun se menee ostamaan sitä autoa, sitten se ostaakin niin oman autonsa. Se on kanssa aika hauska. No, siis, kyllä viitin sitä uudesta kaudesta. Tällä, niin hyvä, sieltäkin löytyy niin. Hyviä. Kyllä. Se on sillä niin. Ainakin ollaan niin kuin... On se vihreä varmani. Vihreä, just näin. Pitkään ollaan sitä... Niin on. Sitä naureskeltu sitä sketsiä, että... Tämä on hiljaisempi kuin se niin, vanha. Just nimenomaan. Se on hiljaisempi. Aina kun me lähdettiin Pekalta soittoreeneestä, niin huudeltaan ikkunasta. Tämä on paljon vielä hiljaisempi kuin tämä vanha, kun lähdetään autoilla sitten. Kyllä, ihan niin kuin uudella autolla lähtenyt. Joo, sillä viisiin. Mutta tämä oli tämmöinen tämä eka vuosi, että kiitoksia kaikille katsojille ihan hirveästi ja kuuntelijoille tietysti myös, että olette jaksanut tätä meidän höpötystä, vai miksi mä kutsun tätä meidän... Introssa sanon tätä meidän keskustelua, mutta... Höpötystä. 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 Niin lisää dorkailua taas sitten seuraavana vuonna. Kausi kaksi. Kausi kakkonen. Niin. Olisiko se sitten seuraava jakso olisi toisen kauden ensimmäinen jakso? Se on. Sovitaan vaikka näin. Näitä. Joo. Näin vuoden verran on aina yksi tuotanto käysi. Joo, työtäntö käysi. S01E01. Joo. Se on just se. Löytyy torrenttina kyllä sitten. Joo. Joo. Mutta. Mites nyt sitten tästä ei? Pekka, voisi olla loppusanat. Loppusanat. Yes. Kiitoksia Pekka loppusanoista ja Mikko Joonan loppusanat. Loppusanat. Mäkin sanon samaa. Ja minä sanon, että minä olin ja olen Anton. Kiitoksia teille. Oliko meillä jotain perinteistä lopetusta? Perinteistä lopetusta. Hei vaan. Niin hei vaan, sanotaan hei vaan, hei vaan, hei vaan. Niin. Okei, kokeillaan. Miten niin, onko se nyt korkealta vai matalalta? Joo. Miten se meni? Mä sä aloitat hei vaan ja sitten... Hei vaan. Hei vaan. Uudestaan. Tee silleen niin kuin koomisen, joo. Noniin. Hei vaan. Hei vaan. Hei vaan. Ihan paskaa. Uusiksi. Ei. Ei, no niin. Se oli siinä. Se oli siinä. Näillä kiitos. Mennä. Hei. Kiitos. Hei. Seuraavaan kertaan. Ensi jakso. Näkemiin.